keskustassa odottaa Killinen. Parahaan pääsee laukamaan. Oi, mikä syöttö! Ja Jarno Kärki painaa tämän pelin yhteen nollaan ylivoimalla, kun 3.21 jää ottelun avaus erään jäljelle. Ja varmaan tässä vaiheessa kaikuu jostain tuolta Porin Uumenista huuto. Welcome Jarno Kärki. Ja näin ollen Jarno Kärki tekee tämän kauden avausmaalinsa. Ja tekee sen kyllä kerrassaan komeana kuvion jälkeen. Katsokaa tuota Barahin syöttöä. Hän feikkaa sen. Emil Erholtz vastaa Rasmus Reijola. Toinen yrittämä Erholtzille ja Erholtz tekee jälleen. Emil Erholtz 2-1. Voittolaukaus kilpailu. McIntyre. Valtteri Lipiäinen on keskustassa ja Lakatos kiertelee jo keskialueen puolella. Palaa takaisin hyökkäysalueelle. Odottaa McIntyreilta. Syöttää ja siinä on ottelun avausmaali! Ville Petman iskee Saipan ylivoimalla 1-0 johtoon. 40 sekuntia olisi jäänyt ottelun ensimmäistä erää jäljelle. Ja Ville Petman on Saipan kauden 2021-2022 ensimmäinen maalin tekijä. Ja tämä jos mikä Ville Petmanille maistuu. Hyvin vaikea viime kauden päätteeksi. Laidan lähettyvillä. Laakso levittää. Nyt avautuu tilaa. Karvinen laukoo ja Karvinen laukoo Saipan johto-osumana. 8 minuuttia ja 31 sekuntia on kulunut ottelun kolmatta erää. Ja Roni Karvinen sihauttaa kauden 11 maalinsa. Ja vierasjoukkue siirtyy ylivoimalla 2-1 johtoon. IFK ilman muuta kuuluu liigan suurimpien ennakkosuosikkien joukkoon. Etukäteisarvioissa Tappara on vahvasti siihen rinnalle nostettu. Aleksi Salonen toimittaa ja maalin edustalta tulee ohjaus ja JYP tasoittaa tämän pelin 1-1. 2,5 minuuttia pelattu. Toista erää Joakim Kemel on mailoinen välissä ja tämä alkaa olla melkoinen ihme nuorukainen 17-vuotias Kemel. Uran toinen liigaottelu ja toinen maali tulee tästä. Aleksi Salonen ottaa kiekon, pelaa eteenpäin ja siitä lähtee JYP iskemään vastaan. Brede Kristoffer, Jerry Turkulaisen paikka ja pistää maaliin. 2-1 lukemiin menee JYP, kun minuutti 31 jäljellä kolmatta erää. Jerry Turkulainen maalin tekijänä. Ja nyt käy Kalpan asetelma pudotuspelipaikkaa ajatellen erittäin ahtaaksi. Kalpa tarvitsee 2 maalia. Jerry Turkulainen pääsee iskemään vastaan Brede Kristofferin kanssa. Ja Turkulainen. Ja se kertoo siitä, kuinka vaikea on ollut S-tä Sportille. Itse lähtee Tommilan kuti! Ja Tommilan kutihan painuu maaliin. Arvottoman ruuhkan takaa tulee tämä kuti. Ja näin ollen Linus Söderström on yllätetty ensimmäistä kertaa. Les Lancaster, kiekko päätyy. Ylväs yhden maali takaa jo asemassa. Valtteri Viljanen, ja ennen kaikkea mistä Ilves löytää? Tarvittavaa taistelu ilmettä, ottelun päätöserää Riska. Yrittää pelata velipallon paikkaa, laukaa! Erik Riska! 2-0, katsokaa tätä kokeneiden kavereiden riemua! Kyllä Kalpa pelaa tällä hetkellä erinomaisesti, se pääsee vaihtamaan pelaajaa jatkuvasti. Gale siirtää sivuun, Konsta Kapanen hakeutuu maalin eteen! Ja Hugo Gale tykittää Kalpan liigakauden avausmaalin! Ranskalaispuolustaja lataa sydämensä kyllyydestä! Ja Oskari Salmisen vartioman maalin takana verkossa heilahtaa! 4.18 ehditty pelata ottelu toista erää Mikkelissä, kun Savon derbyssä maaliteossa ensimmäisenä onnistuu vierasjoukkue. Kalevan pallo maalintekijänä Hugo Gale, joka viime kaudella yhden liigamaalin pystyi tekemään 41 pelaamassaan ottelussa. Kasper Simo taivaalla, sitten Kim Nousiainen. Puolen vaihto ja kuti ja siinä on paikka ja siinä on maali. Juuso Könönen puttaa paluukiekon sisään. 2-0-4 jäljellä kolmatta erää, kun Kalpa tasoittaa 1-1. Kalpalle tämä ei vielä riitä. Hyvä torjunta Haloselta.
tähän laukaukseen. Kiekko pysyy kuitenkin edelleen Pelsulla ja nyt on hyvä paikka ja sinnehän se räpsähtää. Upeasti lähtee laukaus tuosta Vieniltä aivan komeasti ja Elias Vilén täräyttää ja pelikaansa tulee tasoihin yhteen. Tätä ei tarvitse videolta tarkistaa. Elias Vilén, kauden avausmaali 20-vuotiaalle nuorukaiselle. Viime kaudella pelikanssissa 7 maalia syöttöä ja nyt Elias Vilén täräyttää lahtelaiset tasoihin. Jatkuu, jos tässä ottelussa tappio nyt tulisi, mutta vielähän se tappio ei ole lähelläkään, kun ensimmäistä erää pelataan, niin sitä on vielä vajaa 6,5 minuuttia jäljellä. Mutta nyt sitten alkaa olla jo tiukka paikka. Kohdon Kangasimi iskee jo 3-0. Nyt alkaa nimittäin helistä ja todella rajusti kyllä. Nyt on Kouvolan kotihallissa kyllä melkoinen parku päällä. Nimittäin Iikka Kangasimi on unohdettu täysin yksi maalin eteen. Ja numerot ovat jo 3-0, kun 6,5 minuuttia on jäljellä ottelun ensimmäistä erää. Kangasimen toinen maali tässä ottelussa. Ja täydellisesti on Iikka unohdettu tuonne KK-maalille. Ja kyllähän se on siellä. Muun muassa kaudella 14-15 ajunnoin SM-sarjan paras maalivahti eli Jorma Valtonen palkinto. Ja niin blokkaa Jukka Peltola. Ne ei ole ensimmäinen kerta, mutta sitten tulee Juuso Ikonen ja kavetaa kun ylivoimaa 3 sekuntia jäljellä. 1-3 taululle maalintekijänä Juuso Ikonen. Tämä on ylivoimamaali. 9.47 pelattu ottelun kolmatta erää. Tappara 0 kestää lähes 50 minuuttia. Juuso Ikonen tekee HPK:n tämän kauden ensimmäisen maalin. Nyt olisi tilaa ja Pilströmin laukaus. Ja nyt osuu ikävästi Sunio kasvoille. Ja kiekko on maalissa! Kiekko on maalissa! Ja siellä on Arturi Toivola maalin edustalla. HPK lyö tämän ottelun tasoihin. Sitä edeltää toki ikävä osuma Oliver Suniin. Mutta kun peli jatkuu, se pelataan loppuun. Ja Toivola tasoittaa 2-2. Kyllä jo ikävästi tulee kiekko tuohon menee itseltä. Kyllä täytyy sanoa, että tuli seurata, että seurasi tuon Sunia, että miltä se näyttää, mutta sen verran hanskalla suojas, että ihan en nähnyt mitä tapahtui, mutta juuri näin. Kiekko on sen jälkeen sitten maalissa ja peli on nyt tasan 2-2. Pini Saarijärvi repo laukoo ja Karejev torjuu. Ja siitä irtokiekko putoaa! Ja se on Vili Saarijärvi, joka kaventaa tämän ottelun. Mitä tapahtuu Andrei Karejeville tilanteessa? Se näyttää olevan maalivahdin alussa, mutta mitä vielä? Saarijärvi tuikkaa, Lukko kaventaa. 1-2. Hienosti seuraa Saarijärvi loppuun asti. Hienon aloituskuvion jälkeen Saarijärvi nousee itse täältä laidasta. Repo peruuttaa taakse, tulee sinne pudotus. Pelaa Mattilalle. Viivalla Saarijärvi, sinne seuraava syöttö. Saarijärvi repolaukoo ja sitten päätyy, menee ja sieltä maaliin! Miinus kulmasta, kapteeni Hakulinen antaa pientä toivoa Lukolle. Toivon liekki vielä lepattaa, 7.31 jää jäljelle. Andrei Hakulinen päädystä Heljangon kautta, miinus kulmasta sisään. Ja Lukko kaventaa pelin 1-3. Ja Ville Leskinen, Mäenalainen pyörällä, kolmikko on jo jäällä. Ja ykköskenttä vyöryy siellä, Mäenalainen loistavasti ja sieltä kajahtaa Mika Pyörälän ruoskeen numero 1000 Kärpille 1-0. 40-vuotias Pyörälä takoo, kun 15.32 ottelun ensimmäistä erää on jäljellä. Numerot 1-0 Kärpille. Loistopassi ja siitä lähtee todella nopea Pyörälä peto. Ja se tarkoittaa sitä, että tänään 697. matsiaan pelaava Mika Pyörälä tekee pistenumeron 421. Ei ole yhtään ilmaista tilaa, Maxelle Rindeelle pitää maalin edustan. Ja näin tulee puolestaan Arttu Hyry ja laukoo! Ja laukoo laaserilla! Kärpät 1-0 johtoon! 2.45 on pelattu ottelun avauserää. Ja nelosen sentteri, tämän päivän synttärisankari, Arttu Hyry 1-0 Kärpille. On ollut tässä sarjassa Hyry kyllä erinomainen. Ja nyt tähän katsoo tuon hyökkäyksen, kuinka se rakentuu. Ensin Anttila koittaa heittää maalille tuonne kiekkoon, mutta se ei mene ihan sinne, mihin olisi halunnut. Poppaa vaan laidasta ulos ja hyvä rannen laukaus takapeltiin ja tää peli on korkattu. Häneltä ottaa tilan ja ajan pois. Duke Smaltz oli siinä myös vierellä. Talberi haasto hommissa ja nyt sitten O'Brienilta mailla katkeaa ja kiekko maaliin. Sieltä Alex Broadhurst
Pääseekö vielä mailoideen väliin, kun kapteeni Teemu Talberi tämän tilanteen hienosti alustaa. Ja avausmaali IFK:lle tähän kauteen. 16.08 on pelattu avauserää. Ja Alex Broadhurst on siellä viimeisenä maalin edustalla ja tuulettaa. IFK johtaa Jyväskylässä 1-0. Ja pinnaa Paajanen 64 pinnaa. Koivistoinen 50%, ja sitten maaliin! Ovitsu lähettää, ja aloitusvoiton jälkeen tämäkin maali tulee! Johan Ovitsu, ja juuri kun aloituksista on puhe, niin aivan kuten eilen, aloitusvoitto IFK:lle, ja sen jälkeen helisee. Ovitsu sankari eilen, ja iskee tämän pelin avausmaalin. IFK johtaa 1-0, kun 9,5 minuuttia on pelattu ensimmäistä erää. Ja siitä kiekko pomppii Jormakalle. Näin tulee Jukureille ylivoimahyökkäys. Jormakka, Immonen tulee ja tasoittaa! Pekka Jormakka tarjoilee Jarkko Immonen. Ensimmäinen maali ensimmäisessä liigaottelussa, Jukuripaita päällä. Ja 39-vuotias Rantasalmen urheilijoiden kasvatti näyttää omaa osaamistaan ja merkkauttaa itselleen kauden ensimmäisen maalin, kauden ensimmäisen tehopisteen. Maalia edelsi pitkä Kalpan hyökkäysalojen pyöritys, mutta yksi virhe kostautuu. Tuonne viivaan Nikkilä kääntää, KK painaa ja Jukurit porkaa ja nyt on tyhjä maali edessä. Ja siitäkö se menee? Ei, vaan menee. Uutta tulee ja siitäkö se tulee? Kyllä! Puistola ehtii ensimmäisenä päätty kiekkoon ja sivaltaa Jukurit 2-0 johtoon. Ja tämä taitaa olla lopullinen niitti. Puutavaraa. Samuli Ratinen lähtee haastamaan. Ratisen paikka, seuraava paikka ja sinne menee! Tätä ei pysty enää edes Niklas Westerholm pelastamaan. Samuli Ratinen pujottelee siitä Saipa-pakkien välistä. Ja irtokiekossa on menijöitä. KK tasoittaa ylivoimalla lukemat 1-1. Ja Topi Maskotti saa aihetta iloon. Tasoitusmaalin tekijänä ensimmäistä kauttaan KK:ssa pelaava viime kevään Suomen mestari Heikki Liedes. Kaksi maalia on tällä hetkellä ero ja sieltä tullaan Strömberin johdolla. Paikka ja maali! Kim Strömberi napauttaa ylähyllylle ja nythän tästä alkaa sitten karnevaali täällä. KK-kannattajien puolella hetkessä KK tulee yhden maalin päähän. Kim Strömberi 1,5 minuuttia erää jäljellä. Strömberi on ollut koko kevään aika liekeissä, tehnyt ilmiömäisiä. Joni Ikonen, ja Ikonen lähtee ylöspäin. Vähän vielä vaihto kesken taustalla. Hyvä jako, joo! Sitten namutellaan! Ja komeaa tapaa Santeri Virtanen ohjaa kiekon maalin kattoon. Virtanen vie Ilveksen omien kannattajien edessä 1-0 vierasjohtoon. Ja jos jollekin, niin tälle herralle tämä maalin kyllä suo. Oli niin vaikea ja epäonninen tuo viime kausi pitkine sairasteluineen. Hyökkäjävaistot, ne ovat tänään tulleet esiin aika vahvasti. Kontiola pelaa Johanssonille. Ranteella lähtee Suomi. Kiekko pelattavana ja Suomi lapioi! Emeli Suomi, Ilves-kapteeni, ja 3-0. Ja nyt se ylivoimaosuma tulee, joka kieltämättä jo roikkui ilmassa tovin aikaa. Raipe teki pronssiottelussa kapteenina 2001 voittomaalin. Ja nyt tekee Ilveksen uuden aikakauden kapteeni. Suomi viivalla. Lähtee levittämään kiekkoa toiselle puolelle. Siinä on jo maalin eteen ja loistava ohjaus tulee. Sälle Steenbergen heittää lapaa väliin. Ja DPS siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Joten se oli erinomaisesti sahattu ylivoimakuvio maalin tekijänä Charles Steenbergen. Kyllä, ja piti jo tuossa sanoa sitä, että Suomi tosiaan nuori pelaaja, nostetaan heti kauden ensimmäinen ylivoima siihen vaan ennakkoluottomasti jäälle. Ja sitä kautta sitten loppujen lopuksi kiekko maaliin, hyvin pelasi viivassa sieltä tuota pelintekijälle, ja tuommoinen kova toimitus jäätä pitkin sinne mailla väliin ja kiekko maali. Tuolta Amerikan reissulta sitten Jokereihin, ja nyt Eronen tulee jälleen, hiipilaa! No nyt se meni! Elmeri Eronen! Ja nyt se menee tolppaan uolen sisään! Ja TPS johtaa 1-0, maalitekijänä Elmeri Eronen! Olipa hieno maltti. Oliko siinä Tanus, kun tuli vastaan korkeassa polvessa? Vähän stoppasi siinä veiviä sivuun ja sen jälkeen tuo kudi saa läpi ja siitä pelaajamassasta. Ja nyt tolpat oli puolella. Siitä lähtee aloitustilanteen jälkeen Eronen. Nyt on aivan loistava maltti. Hänen
Tappara pyrkii tätä toisen erän hyvää vaihtoehtoa hyökkäysalueelle hyödyntämään ja puuduttaa Teroa. Viittasmäki laukoo ja sinne kiekko menee. Siellä on erinomaisesti liukumassa Otto Rauhala maalin edustalla. Ja hänkö sitten tuon kiekon Viittasmäen laukauksen ohjaa maaliin yhtä kaikki. Täällä on pelattu 4:47 ja Otto Rauhala, Tappara kapteeni, ohjaa vierasjoukkueen 1-0 johtoon. Mutta erinomaisesti tekee Nashville Predatorsin sopimuspelaaja työt. Lajunen viivassa vähän joutuu ahtaaseen paikkaan. Antalainen joutuu vääntämään. Joona Luoto riistää ja lautaa ensimmäisellä minuutilla! 35 sekuntia ja Joona Luoto vie Tapparan 1-0 johtoon! Röyhkeä riistopeli ja verkko heiluu Andrei Karejevin selän takana. Maalintekijänä Joona Luoto. Olin just sanomassa se, että saipa Tepsi hyvää ensimmäisen vaihon, pääsi pelaamaan pitkää hyökkäystä. Pärssinen hyvin kesti pari kertaa, Austinin istu, sitten vähän lipsahti keskialueelle kiekko. Tässä nähdään lava-aalto tuossa ja tulee Anttalaiselle ja pyrkii pitämään. Ja loistava mailakarvaus, lapaa tuohon lähelle. Luoto tässä nähdään, osuu tonne, ihan tuonne mailan juureen. Omalla lavalla ja saa riistettyä kiekkoa ja sitten kyllä todella kylmä viileä viimeistely vielä. Ja nyt saa kyllä Tappara unelma-alu.